Me ollaan saatu avain. Jee! Me ollaan sikaväsyneet ja levottomia. Jumi sanoi, että tuolla on koditon Hulja. Koditon Tuutsi. Koditon. No niin on kyllä. Oli rahtunut niitä pelejä. Veijare! Mä en löytänyt mitään Kossikirppikseltä, niin esittele sun. Kengät! Niin hienot. 7 €. Kantsii mennä Kossikirppikselle. Perukkit 7 €. Meidän Jaritsin CMV. Mä vaan ilmoitin sulle, että tää on 4. kerta kun me nähdään Empunkaan. Ja mä oon taas silleen... Mulla ilmoitettiin, että sä tulossa tähän mukaan ja saat tää. Mä olin vaan silleen aiemmin. Joo. Sä oot kuullut ees visiot, mut sit Empulle me oltiin vaan, et... Meidän pitää nyt pysyä teemassa, niin mä... Jee! Mulla on jotain ykkönen himasta. Mun piti blogata tänään, mutta mä oon vähän unohtanut. Unohdin mun tyllihameet. Nyt on vähän vaikea kuvaa, koska täällä sataa, mutta mun sateenvarjo sopii mun kossiin. Liisa kuvaa minua ja sitten ehkä Aaplikin ottaa pari ja sitten mennään kossissa. Toova Kossaajalta saatu Toova tärnää. Hei, näytä sitä seksikästä hiirimattoa. Tai siinä on se kuva, niin näytä. Hän. Sepe! Se on niin nätti tuo. No niin, seuraavaksi meidän CMV-video. Mitkä fiilikset sulla on? Ei edes silleen pelata tässä kohtaa, koska mä voin muuten niin huonosti. Mä ehtinyt syödä. Toi vesisade ja mulla aistui herkkyys mun päänsärky. Mulla on semmonen kaikki heiluu ja silmiin särkee ja kädet tärisee ja... Mä haluan kyllä nähdä niitä muitakin CMV-musiikkivideoita siellä, koska kiinnostaa. I love those. Näin, tuotta sen video. Mua pelottaa. Mua pelottaa, mua hikoiluttaa. Mä en oo nähnyt tätä, koska Jaska on gatekeepannut tätä multa koko tän ajan. Sä oot ensimmäinen Sebastian Kossaaja luultavasti, joka on nähnyt vaan ne musikaalit. Tää tuntuu niin euforiselta, semmoiselta fever dream, koska niinku, mitä sä selität, että mä oon päätynyt johonkin musavideoon ja nyt se on tuolla kisassa ja nyt mä seison täällä. Mä menin ite kattoo sitä ekaa kertaa niinku what? Ihan sama, että sijoittuuko se tai tuleeko siitä mitään, niin mä oon silti tosi ylpeä. Mä oon ylpeä susta, että sä oot saanut rakennettua tämmösen ja tää on ihan sikasiisti olla siinä mukana. Mä en oo ikinä ollut tämmösessä, niin tää on jotenkin ihan Ihanaa. Sydämeni pakahtuu. Päästään eturiviin. Jee! Tämähän on tosi tyylikäs tämä. Kimppapropraalit, ei oo kimppakusi enää. Kimppakimaa! Kiitos tästä, Kari. Sebastian tarjoaa. Meillä on seuraavaksi CMV-kisa. Jaska on editoinut tosi kauniin videon, mitä mä en oo nähnyt. Me ollaan kaikki siellä. Mä nakuilen siellä kohta. Niin, meidät näkee kohta siellä. On the big screen. Siis me ollaan eturivissä. Siis me ollaan seksikkäitä. Mun pitää kätellä sua seksimies. Seksinoissi. Onks kuvaks video? Mä katon ihan nopea. Te olette huulipunais. Pitää mennä tonne ylös. Ollaan
valmistauduttu täällä niinku henkisesti ja fyysisesti. Joo. Fyysisesti ottamaan propraa. Joo, otettiin otettiin propraalit. yhdessä Jaska tarjoaa. Tähän alkuun pieni sisältövaroitus. Great balls to the sky. The hour of the balls. Great balls to the sky. Näin täältä asti, kun tuomari rokottaa pisteen siitä, että on liikaa selkäpäin yleisö. Emppu, mitä tykkäsit siitä? Vähän tulee myötä häpeä. Ei. Sä olit seksi! Itsestäni. Sä olit seksi! Eikä! Emppu oli seksi, eiks niin? Oli. Nö. Nö. Rar! Pikku Sebastian on siellä. Mun mielestä kaikki huusi Klellille. Kun Kossikisa loppui, niin väkeä on paljon. Mikä fiilis Jaska sulla on? Mä tykkäsin kyllä, miltä se näytti siinä näytöllä. Se näytti tosi hyvältä siinä näytöllä. Sillä se oli niinku oikeesti isolla Joo, screenillä. mä oon nähnyt sen vaan niinku kännykästä niinku 1000 kertaa. Mä aina liikutun kaikesta, niin mä vaan liikutuin siitä, että me ollaan niinku yhdessä taiteelta. Miten paljon aikaa sä oot käyttänyt ja miten paljon sit on puhuttu ja kaikkea. Niin Solmua ja lettiä ja insane. Siinä on kaikkia. Vitun fancy perukki. Kiitos. mitä mä oon niinku rakastanut niin pitkään. Tää juoksee semmonen anime-tyttöpaikka se. Eikö se oo kanon juoksu? Se pitää olla voileipä suussa. Jännää. Violetti omppu, orava tuli. Minä. Moikata vlogia. Hei! Butch Nana kantaa Dollin muutolaatikolle. Vaikka kaato sateessa, mitä vainoa. Joku antamaan tuosta Ossetusta. Minkä? Oshe. Tai Violetti vai? Joo, Violetin. Koska Kyllä Nona osaa. Mä oon nyt se male bird. Mä koitan Joo. Soidin tanssi. Se toimi siinä CMV:ssä. Ei, mut sä vois vetää toisen nyt vielä. Meillä on kuule tänään soidin tanssi niissä meidän fiteissä. cosplayaaminen on outoa. Mitä tarkoitat, että Dolly ja Huasheng istuu samassa taksissa menossa Riihiin? Doll, Huasheng ja Nana yhdessä lähtevät. Crazy combo. Kyllä. Pitäis joskus koskaan jotain ihan sika-ikonisia, joku Naruto ja Aoba ja Shrek. Shinji on hyvä! Why are we still here?
Just to suffer. Sepu was heard during the process. Dorime, interino ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire. Niin mitä sä löysit sun kengästä? Neula. My god, what the Mietinkin, että mä fuck? hukkasin sen jonnekin. Se oli tuolla kengässä. Mikä sä tuli neulaa? Toi on, that's insane. Siis tää on Sörnäis-cosplay. Tänään näet Sörnäisistä Piritorilla. Pomppufiilis. Siis mä oon aivan biased, kun mä ostin tän. Siis mä en tiedä, kuka tää on, mut siis söpö. Let's go. New Carnival printti ihan sairaan hieno, ihan sika hyvät värit. Vitsi kun mä en ikin muista. Mun pitää kaivaa, kuka nää piirsi. Tää kolmas on vielä samat piirtäjältä, eli Reinukasta kanssa. Ihana kuvakulma. Shekshi Grell, joka muistuttaa minua ihan vittu hyvästä burleski-esityksestä. Ja samalta burleski-porukalta eilisen esityksestä Hunajapopo ja ilmainen Toova. Toova Kossajalta. I love you, Toova. Siis I love him. Just päästiin majariin ja Sini on jo ilmestynyt meille, mikä on aivan loistavaa. Safkaa naamariin, juomaa naamariin, iltapileet, kello on kuitenkin jo 8:30. Niin nopea se aika juoksee. Ei ole yhtään mitään aikaa. Mä en siis ehtinyt syödä koko konissa. Ja mä siis aina syön. Mä harrastan joka päivä vuodesta syömistä paitsi konissa. Kami poltti sen croissantin mikrossa, siis syttyi tuleen. Se croissantti. I am the mother. Saiko istu father? Ambrecht is real. 오빠야! 수고! 오빠 난다! No ottakaa viiniä. Terassille ja ottaa vähän alkoholia ja mäkin otan viinaa. Täällä on luokaksi Aaba-puhelin. Ja sen passi on kadonnut ja mies on kadonnut ja... Tässä on kyllä jono myös Söpö. Slöpö pupu Soniko. Joo. Itse tein. Tää on myös täysin avoin. Söpö. Tänään, jos täällä on showmainin ystäviä, niin tää tulee tehdä. Mä tykkään tästä mainoksesta. Pandori. Mä tykkään ton tonne. Pandori! Rinko! Aako! Marinko! Juju! Ja tässä on Aako! Tässä on Aako! Oh my god, Rei! Joka kerta tää sama. Mun biisi! Ei tästä nyt tule yhtään mitään. Heitä! Ei niin kirjalle! I got the titties, she got the ass together. Bad bitches. Vittu mun kenkä on rikki. Nyt puoli 4 aamulla. What is going on? Oi vittu. Tässä mä oon iltapilepaikan lattialla. Miina kattoo edelleen siellä vitun puskassa. Siellä on edelleen jotain. Eikä mennä hakee. Ne pitää nyt hakea se sitten. Täällä on jotenkin niin kosteaa. What is going on? Täällä on ihan märkää. Tää ilma on märkä. Leninkin on aivan märkä. Me ollaan kaikki märkiä täällä. Kello on vittu melkein 4 aamulla ja me ollaan täällä silleen oh sheesh. Silleen... Rar. 4:30 aamulla on kotiuduttu ja... ja nyt syödään lahtilaista kulttuuria, eli lihamuki.
Vitsi, mun aivot siitä. Vois yrittää uudestaan tuo Dolgossia pukea. Mutta liimaa tuo otsas, kun mulla on ne pikkusarvet. Shout out to Vonne, joka teki mun sarvet. Tuo aurinko alkaa paistaa tuolta. Ja niin, seuraavana aamuna. Sattuu kaikkialle jokaisen kohtaa sielussa. Vartin yli 1. Oli vuosisadan matkat kyllä aamullakin. Tää aiheuttaa musta semmoista yökytystä. Tämmöstä tänään taas. Ei hae muut nimmareita tämmöseen, mutta meikäläisellä onkin tämmöinen. Ei oo muut tässä jonossa puron takia. Meikäläisen viimeiset rahat meni tällaiseen. Se oli ihan tosi yllättynyt, kun mä menin siihen ton DVDn kautta ton 10 vuotta, kun se näytteli tässä biistiä. Vaihan kossi pois, lähdetään pois täältä. Ei me oikein tehty mitään muuta kuin kunniavieras oli se tähtihetki ns. Tässä. Ja Sakke antoi meille patonkia. Kiitos Sakke. I love patonki. I love eating oikeesti. Ei se voi. Älä tee sitä. Älä vajoa moiseen. 5 stages. What comes after Sunny night? Miten näitä vlogeja pitäis päättää? Heippa!